DigiHappy meidän äidin käyttöön. Äitimme sairastuu Alzheimer-tautiin noin 60-vuotiaana ja sairauden edetessä kännykän kautta alkoi olla aika hankalaa jo ja veljen kanssa piti alkaa miettiä sitten uusia keinoja pitää äitiin yhteyttä. Ja alkuun hankimmekin tämmöisen lankapuhelimen äidin käyttöön, mutta sen käyttö ei tuonut tarvittavaa turvaa eikä toiminut meidän käyttöön sopivasti. Ja sitten aloimme selvittelemään toisia vaihtoehtoja veljen kanssa ja tutustuimme DigiHappyin. Alkuun DigiHappy oli meidän apuna ihan arkisissa kuulumisten vaihdossa ja lääkkeiden otossa. Eli soitimme aina äidille aamulla ja kerroimme, että mistä lääkkeet löytyy ja varmistimme, että äiti ottaa lääkkeet. Äitimme kävi myös aktiivisesti Muistiliiton toiminnassa ja DigiHappyn avulla pystyimme varmistamaan, että äiti pääsi sinne Muistiliiton toimintaan mukaan. Eli kyyti tuli hakemaan hänet kotoa ja hän odotti DigiHappyn avulla kotona siihen asti. Äitimme on hyvin aktiivinen nuori muistisairas ja meillä olikin hankaluutena se, että äiti ei pysynyt kotona. Mutta DigiHappyn avulla äiti koki tämmöistä turvaa, että kotona oli turvallista olla, kun lapset oli puhelimen toisessa päässä. Ja sairauden edetessä kotihoito tuli meidän avuksi, jolloin kotihoito hoisi lääkkeenoton. Mutta veljen kanssa me varmistettiin, että äiti pysyi kotona siihen asti, että kotihoito pääsi paikalle. DigiHappyn avulla myös kotihoito oli meihin paljon yhteydessä ja kysyi apua, että mistä esimerkiksi äidin vaatteet löytyy ja lääkkeet, milloin tulee äitin kuljetus Muistiliiton tapahtumiin. Ja DigiHappyn avulla lapsenlapset pystyivät olemaan äidin elämässä hyvin mukana, että soittelimme aktiivisesti äidille yhdessä lasten kanssa pitkiä puheluita. Nyt kesällä äiti siirtyi hoitokotiin, ihanaan hoitokotiin ja DigiHappy siirtyi sinne äidin mukana. Äiti jonkun verran soitteli itse meille DigiHappyn avulla, mutta lähinnä me veljen kanssa soittelimme äidille. DigiHappy auttoi meitä suuresti siinä arjessa, koska äiti on nuori, muistisairas, aktiivinen. Hän pysyi kotona sen avulla. Olemme veljen kanssa, meillä on pienet lapset ja käymme töissä, niin se oli suuri apu meidän arjessa hoitamaan näitä päivittäisiä asioita äidin kanssa. Sairauteen kuuluu paljon myös harhojen näkeminen, niin pystyttiin rauhoittamaan videoyhteyden avulla, että kotona on kaikki hyvin ja on turvallista olla siellä. Nyt kun äiti on hoitokodissa, jossa hän viihtyy tosi hyvin, hän aika vähän on siellä omassa huoneessaan, joka on hyvä merkki tietysti, mutta me usein soitetaan hoitajille ja pyydetään, että hoitajat vie äitin huoneeseen ja sitten otetaan DigiHappyllä yhteys äitiin. Ja paljon myös tehdään sitä, että jos minä olen siellä tai veli on siellä perheensä kanssa, niin sitten soitellaan tämmöisiä yhteisvideopuheluita DigiHappyn avulla. Se oli niin jokapäiväistä, arkipäiväistä käyttöä silloin, kun äiti asui vielä kotona. Että se oli niin suureksi avuksi meille, että pystyttiin varmistamaan, että äiti on kotona ja turvassa ja syönyt. Ja, että se oli niin päivittäistä turvan tunnetta, vaan mitä saatiin DigiHappysta. Palvelu on ollut aina erinomaista, kun ollaan tarvittu apua, että nopeasti tuli toimitus perille ja asennus oli tosi helppoa, eli mun veli hoiti kyllä kaikki hienosti ilman mitään apua, mutta kun ollaan tarvittu IT-tuesta kysymyksiin vastauksia, niin ollaan kyllä heti saatu.